Hello everyone and welcome to lesson number 22. In this lesson, we're going to learn how to tell about your likes and your dislikes. So let's start. Listen and repeat after me. Minä pidän. I like. Minä en pidä. I don't like. Sinä pidät. You like. Sinä et pidä. You don't like. Hän pitää. He likes. She likes. Hän ei pidä. He doesn't like. She doesn't like. Me pidämme. We like. Me emme pidä. We don't like. Te pidätte. You like. Te ette pidä. You don't like. He pitävät. They like. He eivät pidä. They don't like. Now, let's have a look at some other examples to see how these verbs conjugate. Tykätä. To like. Rakastaa. To love. Vihata. To hate. Let's look at some examples with different case endings. Minä pidän suklaasta. I like chocolate. Note that sta is added to the base word of suklaa to indicate that the liking is towards it. He rakastavat kiinalaista ruokaa. They love Chinese food. Note that in adjectives ending in nen, sta replaces the nen to indicate the liking towards it. Sinä vihaat auringonottoa. You hate sunbathing. Note that a is added to the base word of auringonotto to indicate the hate towards it. Me rakastamme hauskanpitoa. We love having fun. Mistä sinä pidät? What do you like? Mistä sinä et pidä? What do you dislike? Pidätkö sinä mangojäätelöstä? Do you like mango ice cream? Now it's your turn. Pause the video and answer the questions in Finnish. Minä rakastan mangojäätelöä. Ei, en vihaa jalkapalloa. Kyllä, vihaan jalkapalloa. Ei, en pidä appelsiinimehusta. Kyllä, pidän appelsiinimehusta. Ei, en tykkää koripallosta. Kyllä, tykkään koripallosta. Ei, en pidä kesästä. Kyllä, pidän kesästä. Kiitos! See you in the next lesson!